मैं ये करता हूँ मैं बड़ा होगा Jacksonin rattiin ylöspäin. Saatko nostaa? Matti, eikö tätä rattia pystynyt nostamaan vähän ylöspäin? En minä koske. Vähän ottaa polvia. Mitä? Vähän ottaa polvia. Hei, sitä laskee muuten sitä teliä. Ottaako vielä? Ottaa sitä vielä vähän alemmas. Joo, ja nyt on niinkö päällekin täällä, että poliisia päällä. Ollaan vaihelaatista yhtään tuttu. Pakki on silleen, että onko se nyt keskellä? Tää on silleen, että tän voi olla, että se joudut 2 kertaa painaa alas, mutta niinku tohon, tänne ja tohon. Käytän ykkösen kautta tavallaan pakkia. Mä oon ainakin laittanut ykköselle ja sitten pakki. Joo, tai sitten helpoin. ihan vaan helpoin on se, että jos sä oot jostain syystä tuon nurmikolla, sun pitää pakittaa ja auto on sammuksis, pistä pakkia ja sit vasta käynti. Ja sit lähdet pakittaa. Se menee varmasti kyllä. Et käynnissä ollessaan, kun tässä on tyhjäkäynti niin korkealle, että siinä on niin paljon kierroksia, että se on vaikea saada pakille ilman, että se kuulostaa siltä, että koetat jotain korollan vaihella, että koetaan käydä. Tiedätkö, se rähisee käri. Se on rajun kuulla. Mut joo, otetaan sun jalkoja ottaa telineet vähän alemmas vielä. Joo. Saa sit tilaa siihen. Mitäs nappia mun tää teitä? Tästä meni virrat ja tästä lähti se. Juu, tästä on niinkö päävirrat tai niinkö käyttövirrat. Ja tosta niinkö on kaikki virrat käytössä. Sit kun tuut vaikka varikolle, niin painat vaan tosta autosammuksiin ja sit taas vihreätä. Niin sit tulee virrat päälle, flektit jää pyöriin, mut auto sammuu. Joo. Sitten kun ajat, ja veden lämmöthän on tässä vasemmalla. Jos veden lämmöt olisi 100, niin meillä on hirveä nippu sulakkeet tosta. Ja ne on sellaiset, että sä vaan painat niinku sormella, jos se on joku ylhäällä. Ja tässä on sellainen homma, että toi käy tosi kuumana toi auto. Niinku ajojen jälkeen ynnä muita. Et jos sä vetäisit 6 vetoa putkeen, niin se käy niin kuumana, että se napsauttaa ton pikasulakkeen. Sitten taas niin tiedätkö, kisatilanteessa, treenitilanteessa nyt on niin paljon väkeä, mä veikkaan, että se ei ole edes mahdollista, mutta jos sellainen tulisi, että sä näet, että vedenlämmöt on oikeesti niin vaikka 110, niin sit vaan sormella painelet niitä kaikkia nappeja, jos on sellainen tilanne ja muuta kuin hanaa vaan. Pyyhkiät on heti ekana tossa, niitä ei pommeja peltiä alhaalla, mutta siis ihan vasemmalla pois päältä. Sitten on keskinopeus, sitten on nopea. Toivotaan, että niitä ei tarvii, muuten on ihan paskaviikolla. Tässä on vilkut, et tarvii näitkään, mutta jos nyt on oikein hyvä fiilis vetää tuolla, niin pistä vaikka vilkku vasemmalle tai oikein keskenviron, niin se on makeen näköistä. Ajovalot on tässä näin. Ja tää nappi ei ole käytössä, mutta se on vaan menttalipuolen takia aina päällä. Ei siellä olisi piuhoja sen napin takaa, mutta se on vaan päällä muuten vaan. Ja tää on ihan perusvarmaa tiedetty, tosta lähtee käyntiin. Silloin kun tää on lämmin, niin se lähtee kyllä kun painat ja pidät vaan hetken, niin se yleensä hörähtää itsestään. Ehkä voi olla, että vähän tarvii painaa kaasua, mutta harvinaista, että tarvis. Kylmällä koneella niin 3. tai 4. starttaukseen lähtee. Annat sen pyöriä sen vaikka 5-10 sekkaa, niin kyllä se sitten lähtee käyntiin. Ja Sitä. se on sellainen, että jos tässä olisi sellainen sammutin pullo tuolla takana, niin sitten tuossa on konehuoneessa ja tuolla on bensavermeitten luona ja tässä jalkatiloihin ja tonne takatilaan on sellaiset sammutin suuttimet, mutta se ei ole käytössä. Joo. Ei oo pulloa siellä. Vetele vaan, mutta lähde mieluummin pihalle kun jäät vetää. Paljon ei auta. No. Eipä tossa oikein autosta voi muuta sanoa kuin, että vitun raaka laite. Ei haittaa, jos menee rajoittimelle, älä pysy rajoittimella. Se kyllä pitäisi kestää. Siellä on sellaiset osat, että sen pitäisi kestää kierrättämistä, sen pitäisi kestää rajoitinrallia, mutta sitä kannattaa ihan välttää. Et jos se nyt käy rajoittimella tai tiedät, joku kisaveto menossa ja joutuu vetämään rajoittimen, niin vittu anna mennä vaan. No, niin kisatilanne on ihan eri asia kuin treeniottelu. Mutta lähtökohtaisesti täällä ei ihan hirveän usein tarvii vetää rajoitin vasten. Se on se hiuksen hieno raja, että kun tulee rajoitin, niin sä otat ihan vähän taaksepäin, että se vaan kiertää
niin sit se on niinku hauska vetää. Onnistuuko? Melkein. No, mitkä fiilikset tuossa potterilla ennen treenejä? Jännittää tosi paljon. Täällä on vissiin vähän huono keli tai jotain. Ei ihan näe rataa kokonaisuudessaan, että yksi mutka kerralla. No se on hyvä, mennään sille. Mitkä fiilikset? Ja hyvä. Jännittääkö? Ei. No hyvä.
Ruokaa. Vatsa huoltaa. Täällä on vaikka ja mitään herkkua. Pitää olla. Tiimi pysyy tyytyväisenä. No sepä. No miten meni treenit? Kohtalaisesti. Ihan hyvin. Mitä mennään kohtalaisesti ja ihan hyvin? 1 hyvä veto ja 3 vaikka 4 ei niin hyvää, mutta nyt löytyy. Nyt löytyy. Joo, No se on hyvä. kyllä. Eli hyvillä mielin lähdetään lajitteluihin. Kyllä, jos ei hölmöillä, niin ollaan kaaviossa. No hyvä. Saamme tuoreen Suomen mestarin, nuoren 15-vuotiaan Pro 2-luokan Suomen mestari Aku Airaksinen. Kerro tästä mahtavasta nuoresta jantterista. No Aku on tämän vuotta nyt kilpaa ajanut tuolla Pro 2-tasolla ja se suoritusvarmuus varsinkin omalla autolla siellä kisoissa, se on ollut todella hyvä. Ajolinjat on ollut todella huikaisevia, niin kuin lähdetään nytkin Aku lähtee menemään. Että. Siis nuori mies kärsi kyllä kaiken näköisistä ongelmista tuossa harjoitusten aikana. Nythän tulee sisuuntuneena tää ensimmäisen lajittelu ja ai vitsi, kyllä kun miettii miten hänellä on tää aamupäivä vastustanut, niin hienoa Aku. Kyllä, hyvän näköinen suoritus aamun ongelmien jälkeen, ei paljon saanut siinä ehjiä treenivetoja, mutta kyllähän tässäkin vielä kuitenkin korjattavaa on. Entryssä vähän arkailee, siinä ei meinaa vastaheitto oikein kunnolla lähteä, joten tuomaristo vähän siitä joutuu ottamaan pois. 1 ajolinja on hyvä, kuten myös 2, 3 löytyy ihan ok, olisi saanut napsun syvempään mennä. Siinä tulee sitä myöten sitten vähän turha aikaisen sen puolen vaihto ennen 4, 5 tullaan hyvin, kasvatetaan iso kulma, mutta ihan ei vauhti riittänyt viemään 6 riittävän sinne vasempaan laitaan. Menee vähän kanttari yli ja 7 melkein missataan siitä johtuen. Pian saadaan Airaksiselle pisteet ensimmäisestä lajittelun vedosta. Linjasta 37,5. Täällä vähän tuomaristokin joutuu miettiä. Kyllä, ei ole oikein nähty vielä semmoisia hyviä ajolinjoja keltä. Pikkusen on ollut kaikilla hakusessa ja se taas on, kun on uusi rata, tätä ei ole paljon ajettu vielä, niin ja sitten varsinkin Pro 2-kuski, joka on katurenkaalla täällä ajanut ja nyt sitten on semislikseillä, niin se on kuitenkin ihan eri leikki. 77,5 pistettä Aku Airaksiselle tietää sitä, että hän menee tässä vaiheessa lajittelun kakkospaikalle. Tämä nuori herra juhli hetki sitten Pro 2-luokan Suomen mestaruutta. 15-vuotias Huli-Vili Aku Airaksinen lähtee liikenteeseen. Nissan Silvialla täysin uusi auto, täysin uusi rengas, täysin uusi tilanne nuorelle miehelle. Ensimmäinen klippi hienosti ylämäkeen kohti 2, 3, touch and go. Alamäkeen 4, iso kulma, joka sitten valitettavasti kostautuu. Tässä oli vauhtia, tässä oli yritystä. Voi, olipa erittäin hyvän näköistä suorittamista aina sinne vitosklipille asti. Sen jälkeen vaan auto lähtee pyörähtämään, tulee niin raju se suunnanvaihto siinä ja kulma kasvaa liian isoksi. Ei saa vain kaasulla sitä taitettua, mutta kyllä tästä nyt osviittaa jokainen näkee, kun katsoo tämän radan alun suorittamisen. Mitä se Akulla on? 1, 2, aivan täydellistä suorittamista. Kuten myös 3, sen jälkeen käydään 4 sieltä hakemassa. Mutta tässä vaiheessa kulma kasvaa todella rajusti, kun tullaan 5 ja siitä sitten spinnaus. Mutta ei huole häivää, Aku on huomisella päivällä. Hyvälle näyttää, nyt pientä säätöä autoja ajamiseen, niin varmasti huomenna hyvää heilu. Ville, joko olet tavoittanut Akun? No 0 pistettä, mutta ensimmäinen vetohan meni hienosti. Joo, tuli vähän liian kovalla yrkällä tähän vetoon, mutta juu. Lähikö vetämään kaiken, mitä on ranteisiin kerätty? Kyllä. Miltä se tuntuu? Onko tää V8 ainut oikea valinta? Ei. Oikein. Hei, ei mitään, tuolla ekan kierroksen pisteellä varmastikin ollaan jatkossa, niin millä mietteellä huomiseen? Lähdetään kokeilemaan. En tiedä oikein. Vielä pitää tutustua autoon. Saatiinko suomalaiset hiihtäjät, haetaan vaan kokemusta ulkomailta? Kyllä. Hei, tsemppiä huomiseen. Kiitos.
Ihana reipas nuori mies, Aku Airaksinen. Varmasti nähdään jo huomenna hienoa suorittamista, mutta en malta odottaa tulevaisuutta, mikä tällä nuorella kaverilla on edessä. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen oli ihan täydellinen. 279 maksaa korkki-arvo. Ihan Onneksi on loppuvuosi, niin pääsee sitten tähän budjettihommaan. Se ei tee mitään periaatteessa. Se ei lisää kulmaa, se vaan niin lähtee alta seura puskemaan. Hyvin se saa silti sen menemään, se löytyi vissiin taktiikan, millä se pystyy ajamaan kuitenkin. Niin. Tarkistetaan noin, ettei se ole osunut mihinkään. Et siellä on siinä on rattiakselissa on semmonen yksi nivel, niin katsotaan se nivel, ettei se moottori ole, eli tonne kun heittää, niin ettei se moottori heilu siellä siihen uniball-niveleen, ettei sitä kautta tule mitään niinku ohjaukseen. Ja sitten se, että se nostetaan keula ylös ja katsotaan, että onko siinä mitään sellaista niinku pykälää siinä. Joo, mä tulin. Ei ollut tarpeeksi vauhtia. Ai joo. No, hyvin meni. Joo, okei. Ketrysen
Jaha. Kyllä mihin vetän. Joo, siihen on hyvä tulla. Joo. Aika kauan sitä kato, kun ei vissiin saisi oikein ohittaa. Niin, hei toisinpäin meni nyt tällä kertaa. Tai jätetään se video. Hyvä. Sä vaihdoit vähän pienempiin driftereihin. Valaajamaan tämmöselle. Älä kolaaroi. No niin. No niin. Tätä olla peikkoa. Tulee pitkä video. Minkä takia tää on mennyt tää rikki tää valo? Mikä? Onko se pois sieltä vai onko työntää perille asti? Noniin. Paina nappia! Menee hoput vauhilla. Lähtikö se lankku alkoi?